Olen Kimberg, 40-vuotias perheenisä Vaasasta. Olen syntynyt Vaasassa, mutta asunut käytännössä katsoen koko nuoruuteni Mustasaaren Sepänkylässä. Nyt asun Vaasan Järbyssä vaimoni ja 3 tyttäremme kanssa. Olen aina kokenut olevani vaasalainen Pohjanmaalta ja tästä syystä koen hyvin luontevana edustaa koko Pohjanmaata päättäjänä. Olen ammatiltani röntgenhoitaja ja tällä hetkellä toimin Tehyn päätoimisena pääluottamusmiehenä Vaasan keskussairaalassa. Saavatko ihmiset tarpeeksi hoitoa? Onko meillä tarpeeksi hoitajia? Riittävätkö rahat? Hyvinvointiyhteiskunnan palvelulupaukseen pitää voida luottaa myös tulevaisuudessa. Jokaisella kansalaisella tulee olla yhdenvertaiset oikeudet laadukkaisiin sosiaali- ja terveyspalveluihin. Väestön ikääntyessä tulee sosiaali- ja terveyspalvelujen tarve kasvamaan voimakkaasti. Yhteiskunnallamme ei kuitenkaan ole varaa loputtomiin kasvattaa sairauksien hoitamiseen meneviä menoja. Tästä syystä on ensiarvoisen tärkeää ymmärtää ennaltaehkäisevien toimien merkitys sosiaali- ja terveysmenoja laskevana toimenpiteenä. Liikunta on aina ollut tärkeä osa elämääni ja nykyään myös elinehto jaksamiselleni. Kenkkelin ja kuntosalin lisäksi pelaan talvisiin kaukalopalloa. Harrastavan lapsiperheen isänä ymmärrän hyvin, mitä ruuhkavuodet pienten lasten perheille tarkoittaa. Silloin kun raha ja ajantarve on kaikkein suurin, on niitä kaikkein vähiten käytettävissä. Lapsiperheet tulee tukea heidän arjessaan kaikin keinoin, sillä he kasvattavat yhteiskuntamme tulevaisuutta. Sinulla on mahdollisuus vaikuttaa siihen, millä arvoilla ja mihin suuntaan hyvinvointivaltiota me rakennetaan tulevaisuudessa. Käytä siis äänioikeuttasi ja äänestä huhtikuun eduskuntavaaleissa. Joo, kato kun, joo.